aurinkoinen aloha. Nyt ollaan Helsingin Hämeentien CAP-autokoulussa ja mulle on saapunut haastateltavaksi nouseva kotimainen superstara Lukas, joka myöskin suorittaa henkilöautokurssia parhaillaan CAPilla. Tsekataan, mitä Lukasilla on sanottavaa ja miten kurssi on edennyt. Miksi päätit ajaa ajokortin? No mä oon ollut sille automiehiä, tai kun faija on saksalainen, niin miehet mun perheessä on aina ollut sille kiinnostunut autosta. Mäkin oon tietenkin. Ja niin, en mä tiedä, mun mielestä se on siistiä ajaa autoa. Miten sä oot kokenut, kun sä oot artistina todella kiireinen, mä oon käsittänyt, ja tietysti artistit, muutenkin menestyvät artistit on kiireisiä, niin tämän niin kuin autokoulun sovittamisen artistin arkeen? No se on helpottanut paljon just toi etuteoria, toi pystyy tekemään himassa, että niin kun tulee duunista himaa, niin ei kyllä jaksas niin lähteä takaisin stadiin, tai niin, että se niin helpottaa tosi paljon, pystyy niin olla tietokoneen sängyssä vaan ja duunani siinä. Miten etäteoriat tosiaan helpottaa tosiaan, että pystyy himasta käsin tekemään ja no, kesällä vaikka laiturilta, mutta sulla on varmaan ohi jo siihen mennessä. Ja miten sitten ajotuntien käsittääkseni joustoa löytyy, ainakin CAPille ominaista on tämmöinen joustaminen ja asiakkaan ehdoilla meneminen, onko ne mennyt sille smoothisti? On kyllä mennyt tosi hyvin. Että tuossa alussa oli vähän jotain ongelmia, mutta se oli vaan mun vika, koska mä käytin tätä tietokonetta väärin, mutta sit se toimi. Se on tieto ATK, uhka vai mahdollisuus. Ja toukokuussa tosiaan sulla tapahtuu paljon elämässä, eli tulee tosiaan 18 mittariin, onneksi olkoon näin etukäteen. Kiitos. Ja uutta sinkkua pukkaa. Mitä sä voisit kertoa uudesta Zygelistä? No mä voin sanoa, että se on niinku tosi persoonallinen biisi, että siinä on niinku, mä oon kirjoittanut tuon tekstin ja tehnyt noin melodiat ja tietenkin mulla on ollut 2 tuottajaa siinä messissä, mutta se on niinku, mä oon saanut uuden tuottajan, joka niinku kuuntelee mua ihan tosi hyvin ja niinku haluu niinku, että mä teen. Ja se tuntuu tosi hyvältä, niinku, että saa itse duunaa siinä ja on toiminut tosi hyvin. Mitä voisit biisistä kertoa? Onko se tämmöinen standardiballadi vai armoton jytkytys tai mitä sä voisit sanoa biisistä? No mulla on jotenkin tullut semmoinen, aina kun mä oon kuunnellut sitä biisiä, niin on tullut semmoinen fiilis. Ja sitten on niinku, se on semmoinen, kyllä niinku, tietenkin jokaisesta biisistä on tullut joku fiilis, mutta tästä biisistä semmoinen niinku, kun mä oon puhunut muitten kanssa, niin nekin on sanonut silleen, että tästä tulee niinku semmoinen fiilis. Ja se on niinku hyvä fiilis. Mutta semmoinen jotenkin, ei sitä pysty selittämään. Sitten kun se kuulee tätä biisiä, niin kelaa. Onko se tanssifiilis? No, on siinä. Vai fiilistelyfiilis? On siinä kanssa sitä tanssifiilistä, että se jotenkin, saatte sitten nähdä. Mahtavaa. Eli no minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia sulla on? Ja jos ajatellaan, otetaan nyt tähän autoilu ja musiikillinen ura. Tuleeko autoilu näkymään millä tavalla sun tulevaisuudessa? Siellä taisi olla Judas Priestin Halford tuli prätkällä lavalle. Tulet sä Maseratilla provinssin steikelle? En mä tuu Maseratiin, mä tuun Mersulla. Ja nyt oli pieni Kiki-paljastus, kannattaa mennä tsekkaamaan Lukasin. Kiki on kyllä pakko nähdä. Että aiotko jatkossa ajaa itse mahdollisesti keikoille? Joo, siis ehdottomasti joo. Niinku, kyllä se huomaa silleen joskus, kun lähtee niinku Dösällä ja Metrolla ja Sporalta stadissa, niin kyllä se joskus tekisi mieli vaan olla niinku yksin, tiiäksä. Ja sit just niinku duunin jälkeen. Kyllä se on hyvä juttu. Haluaisit tähän loppuun sanoa sun faneillesi mahdollisesti jotain? Joo. Kivaa kevätterveisiä. Terveisiä kaikki faneille.
kiitos tuesta ja ottakaa vaan, kohti tulee uutta musaa. Mahtavaa. Suurkiitos, Lukas. Tämä oli hienoa. Ja Salmelainen kuittaa päättää Hämeentien CAP-autokoulun toimipisteeltä tähän. Kiitos. Menkää kurssille. Kipin kapin käppiin ja ajokortti näppiin.